This is the bottom of tyrkkeen tuota lähettiin varmasti no niin. Pystyy tuota niin tää alakummosta niin. Joo. Keskellä uomat on pysytty liian. Onko manut vielä? On. No. Tää. Ihan pikkusen kaatuu. Lämmin on vähän höyrähtänyt. Varo sitä, että kulvavyö jää sinne oven väliin. Ja jos laitte, että D-luokan ilmatilassa lähialueen rajalla päätettävän lentosuunnitelmapotit esitte välittömästi ennen lentoon lähtöä. Mutta ei ennen, niin kuin, siinä ei sanota paikallislennosta ennen mitään. Siis silloin kun me mentiin tarkkarille tuonne Kuopioon, niin silloin piti ennen tuntia olla Kuopion rajalle lentosuunnitelma. Niin. Ja sitten kun lähtee Kuopiosta, niin kans tuntia ennen. Käytännössä kun Joensuusta lähdettiin Mikon kanssa, niin piti tehdä Joensuussa jo lento.
Niin, tää on talvetta. Hyvä. Sehässä sit se... Tänne se raamavesi kanssa. Mä ajattelin, se voi olla ihan samaan mitä sitä. Kyllä kunhan jotta sapii ihan läpi tulemaan. Joo. Tässä on tuota... Oikeeta. Eikä sinä muuten Tero sitä trimmi-merkkivalosysteemiä ole? Ei se... Joo, se on näköjään palannut. Joo.